pussuttelee lihaa tossa ja päästiin viikonlopun viettoon ja jumppaa. Autoikkunat niin siitä puolussa, että pitää taas sumpan jälkeen lähteä hinkkaan autoikkunat. Mitäköhän muuta. Kotihommia, pyörälenkkiä ja tämmöstä. Niin. Saatiin tuohon ilmanviilentimeen uusi patteri siihen kaukosäätimeen. Ja oli sattumat oikeat patterit hyllystä ostanut joskus Piltamasta. Ja sitten on 4 iltaa tullut tuossa pelattua Path of Exileen ja ilmaiseksi peliksi aika ok peli. Sitten ottellaan viikonlopun herkut ja kotimaista täysmaito, Arla kevyt maito, pari pikarijugurttia, oululaisen reissumies, kaura leipää, poukainen kanadipullaa, pieni TV-miksi helmäinen, Toffelin kartanon tillikermuuden chipsipussi, sitten Fazerin Remix, pari tummaa keessaa, limppari ja tuommoisella täydennyksellä mennään tää viikonloppu ja maanantaa mulla on toi Jaakon Hihna vesipumppu Härdelli vai mikä se nyt on oikealta nimeltään, mutta sinne menee aika sijavoinen summa taas. Joo, sitten tulee laitettu tuohon noin ikkunanpesuaineet valmiiksi ja myön tuon jumpan tuosta loppuun ja käyn nopeihin autolla asit ja sitten tuu himaa syömään. Ja mutta nauttikaa aurinkoisesta ilmasta ja hyvää viikonloppua ja tjommoro.